Tää tulee olemaan vaiva-arvosta. Tää timantti, mikä me ryöstetään pankista, on 50 miljoonan markan arvon. Mä ryöstän Tammerkosken pankin. Isän pankki. Just se. Metkut saa luvan loppuun. Äiti, kun mä en halua olla töissä pankissa. Voitte olla täysin huoletta. Tammerkosken pankki on vuoren varma. Sä et karannutkaan sen takia, että näkisit mut. Mä annan teille mahdollisuuden, mutta mun oma maine on tässä vaakalaudalla. Ei, ja sä et maininnut tästä sanaakaan kenellekään. En kenellekään, Kaitsu. Paitsi Tapsalle. Ethän sä oo maininnut tästä kenellekään. En tietenkään. Paitsi Ossille. Voi herra Jumala! Ethän sä oo kertonut tästä kenellekään.